No niin, oikein, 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 hyvää päivää kaikille, se on suunniteltava tänään nyt tällä kertaa. Jatkettaisiin Uncharted Lost Legacy läpipelulta ja osa 11 taitaa olla jo. Ja viime jaksoa tosiaankin siellä oli vähän lyhkäisempi jakso siellä. Asa löysi meidät ja vähän meidän päätä ja sitten siellä tapeltiin ja tässä viimeksi on lopussa, niin olikin kävikin ilmi, että Sam Drake on tehnyt yhteistyötä Asavin kanssa. Hän on se, kuka Aarten etsiä tässä pelissä. Yllätti minuakin aika paljon, että me tullaan näkemään vielä tuttuja, muitakin tuttuja hahmoja tässä yhdessä kuin Chloe ja Nadine. Ja sitten Chloe sanoi, että Samin kanssa ollut tehnyt tätä aikaisemmin, että sitten Sami oli lähtenyt etsimään jotenkin Aartta. Mä tiedän, mitä se Asavin kanssa nyt on. Siitä mä en ole ihan varma vielä jäänyt selvitä tuosta. Niin sitten tuo Nadine suuttu vähän siitä ja löikin jopa Chloeita viime jaksossa. Niin. Tätä mä ootin just se, että mitä näitä veliä tapahtui. Nyt alkoi tapahtumaan niin sanotusti mun mielestä tässä vaiheessa. Että nyt alkoi mennä jännän puolelle. Tuolla on tuo lehmä vai mikä nousi. Niin siellä he ovat jo menossa sisälle ja Nadinekin ajo autolla jo eteenpäin, että me mennään nyt kävelle ja myrsky ja sade, voiko niinku parempaa keliä olla tämmöisen tilanteeseen, mikä Chloella on nyt tällä hetkellä. Ja joo, eikä tässä muuta, meillä ei ole vielä mitään karttaa, vaan mennään vaan eteenpäin, aurinko, tänne pystyy muuten jäämään, eteenpäin, uuteen elämään. Reinin rannalla Oskari laulaa Henry Perl Breakdown. Joo, vähän intivisi. Niin. Iskun leukaan. Mitä sä et mennyt kertomaan Samista? No ei varmaan. Okei. Okay. Ehkä me ei päästä tuosta, mutta tuo ajoneuvo näkyy, niin. Luku 6. Portinvartija, että Capekeeper. Joo. Alkaa olla nyt on kuvannut taas koko päivä tätä Unchartedia. Mä oon varmaan aika lailla 4-3 tuntia kuvailu nyt tätä. Ja ajattelin, jos kuvaisi tämän huomenna tai jonkun päivän aikana loppuun. Ja sitten pitäisi armeistakin tehdä joku semmonen muistelmavideokin. Ja kaikki kyselee sitä, missä se on, missä se on. Joo. Tästä me päästään järkevästi alas. Ilman, että peli väittää, että me kuollaan. Voiko ihanampaa keliä olla kuin tää? Mutta joo, mä tossa mietin väsyneenä. Plus minä kuomassa video ei ole hyvä yhtymä koskaan. Ja niin on aika useasti. Mä en ole koskaan täysin. Nyt olin ehkä ihan suht piirtein sen pari tuntia, mutta nyt kun 4 tuntia mennä aikaa kuvauksessa, niin ei ylaa. Aivot lyö ihan lukkoon. Aquedutti tuli täällä vasta. Minä ja väsymys ei ole hyvä yhdistelmä missään tilanne, sitten mä oon ihan tööt. Kuvaaminenkin on, se on yllättävän, että ette välttämättä itse käsitä sitä. Jos ette ole YouTube tai ette ole kuvannut videoita niin läpipelut. Tämä on helppoa, mutta niin kuin monesti sanon, niin tämä on oikeasti raskasta siltä osin, että sä kuvaat pelkkää, niin kuin tätä, sä et editoi tai mitään. Se on tavallaan laiskaa kuvaamista, mutta samaan aikaan se on niin kuin, sä vaan kuvaat putken tavallaan, että se niin kuin. Jaha, se heti Aarte jossain. Ei vissi ole täällä päin. Jossain alhaalla. Niin, tavallaan tää on raskasta kuvata, niin kuin mä aina sanon, että tää on pitkä prosessi kuvata läpi, mutta se ei ole noin, se ei onnistu yhdessä päivässä. Dishonoredia, niin kuin mä sanoin, joskus on sanonut monesti, niin 6 tuntia kuvasin putkeen, se oli ihan hirveet. Mutta mulla oli toisaalta meni ihan motivaatio siihenkin peliin, että ei jaksanut. Vähän valitettavasti pahoittanut sitä Tomb Raider läpipelusta. Se oli vähän semmoinen motivaation menetys siinä, että se
Se jäi kesken. Se on mun toinen kesken. Harvemmin mä jätän kesken, koska jos mä kerran aloitan pelin, se on semmonen, mistä mä oikeesti mun pitää tykätä sitä pelistä, että mä aloitan siitä läpipelun. Että, ja se pitää olla harkittu läpipelu myös, että se ei ole mikään nopea johtopäätös tehty. Niin sen takia sitten Dead Island aikana monta pari vuotta sitten jäi kaverin kanssa kesken, kun ei kuvattu. Sitten mä kysyin kaverin kanssa, milloin me kuvataan. Sitten sanoin, että no et pyytänyt kuvaamaan. Sitten aha, selvä. Että mun olisi mukaan pitänyt pyytää sitä sitten mukaan kuvaamaan. No, olihan se mun läpipelu kyllä, että siltä olisin oikeassa. Se jäi kesken sitten, tuo Tomb Raider jäi viime vuonna. Kun se, ei kun hetkonen, tämän vuoden puolella. Kyllä se taas tämänkin vuoden. En muista, oli viime vuoden lopussa vai milloin se Tomb Raider pyöri kesken. Minkä aarteen me saatiin? Vai saatiinko me saartaa? Ei mitä me saatiin. Mitä? Jaa, nyt meni kyllä ohi. No ei voi mitään. Räjäytetään C4. C4, oi jättä. Päästään semmoista keräyttöä, huhhuh. Aha. Oh god, onko Nadine tohon törmän? No näköjään. No ei kai. Vähän suutuks päässä on vaan ajanut tohon. Kunnon ragea ajellut tähän vai. Ajan vaan tohon täysille ja sitten jatko matkaa ja tappaa kunnon tappokone, tappaa kaikki vihollistella matkalla eikä välitä mistä. Varmaan saa kun moabinkin kunnon killstreakit ja kaikki kohta. Hehehehe, eikö ollutkin hauska juttu. XD. Tuossa on vähän enemmän. No niin, nyt on panokset ihan hyvällä mallilla. Oh god. Sä et huomannut mua. Sä et nähnyt mitään. Hyvä. Mä en halua tänne vielä huomaa mua. Äkkiä ruohikko. Täällä mä oon piilos tuolta autolta ja tuolta. Noita vihollisilta. Tuolko se Nadine? Ei, se on vihollinen. Onneksi tuokkaan enää. Oh god, sitten äkkiä ylitys. Joku melkein näki. Eikö tuolla joku punainen boksi? Vähän houkuttelis mikään nyt tuolla. Toisaalta houkuttelis tuon vihollinkin kaata tuolla. Nyt on paljon houkuttelut. Ui, tuo joku sinkomies. Ui. Ai tossakin on vielä. Voi, täällä on liikaa kyllä. Apua, et sä huomaa mua, et sä huomaa. Mikä tää? Täällä on jotain. Ei itse tuo ajoneuvo muuta voi huomata. Tää on pikkusen paha paikka. Alkaa tiirkoima. Noniin, keke. Jaha, se ei mukaan huomannut. RPG, et oo tosis. Joo, mutta tässä on se ongelma, että tää on osuuttava. Tai saa mennä huti. No enköhän mä osu. Sitten tää se ase takas. Mä en tiedä oliko sitä edes tarkoitettu tuohon. Kai me olisi tarkoitus löytää lisää panoksia. Jostain. Tai itse mä tiedän jo mistä.
Kas kas, mitäs täällä on? Kokeillaan vaan. Mihin se joutuu? Onko se vielä ajokuntunut? Joo, nyt on kyllä niin se semmonen hiipimistehtävä, nyt ei vaan ei saada feilata tässä. Okei, ajaks se tossa ympyrä? Ei ne huomas. Ei haittaa, mä tiedän missä täällä on räjähteitä. Mitään tässä. Tässä on meidän räjähteet, millä me saamme räjäytettyä tuon kaken. Pysypä paikallasi. Se oli siinä. Saatiin se hoidettu. Yksi saatiin hoidettu. Ja Nadine on siellä. Okei, siellä on vähän porukkaa. Oh god! Oh god! Oh god! Nyt on sen verran paljon näitä, että... Saatiin se tuhottua vihdoinkin. Come on! Yes! Okay. Täällä ei päästäisi mihinkään kunnon suojaan. Okei, Nadine pistelee menemään. Ei ollutkaan mitään siinä. Pisteleekö Nadine menemään siellä? Vihollisia. Haha, get wrecked, se oli siinä. Tuhottu. Ovned. Hei, me saadaan näistä. C4-osta. Näitä ei kyllä nyt tarvita enää, mutta ainakaan ajoneuvon räjäyttämiseen. Johonkin muuhun ehkä. Ai, se on se toinen. Ihan kiva yllytys. Selvä. Antoi tulla mulle sen lähelle. There we go. You're welcome. You lied to my face. I didn't lie. I just left out the part about Sam. Ingrid, look, Asav is getting a head start and we need to hurry. We? Oh, shit. Look, I spit it out. Okay, cards on the table. I need your help. Should have thought of that before. And if you want the tusk, you need mine. Look, I screwed up. Okay? This is your idea of an apology.
Well, if it helps to keep your head in the game, then sure. Listen, we both have something to lose here. Am I right? Just so we're clear, my priority is the Tusk, not Sam Drake, and certainly not you. Fair enough. Noin. Pienellä jälkipuuttelulla kaikki kääntyy taas parhain päin, vai kuinka käy? Se selviää seuraavassa, ei vaan läp. Jatketaan matkaa kohti syöksyhammasta. Ja Sam Drake ja kaikki. Täytyy ottaa sukka pois. Tuommoinen ihme. Tiedätkö sen tunteen, kun tää tulee yleensä jaloissa, mulla tulee niinku tulee semmoset niinku ihan kuin veripakkautusta, että tulee niinku semmoset kylmät väreet tai sille. Miten se osaa sanoa jalkaan tulee? Mä en tiedä miten se niinku on. Se oli jännästä, mä en osaa selittää. Nytkin yhtäkkiä tulee semmonen outo tunne jalkoihin, että ottaa molemmat sukat pois. Ja miten sitten, onko se kun paikalla on niin paljon, että veri ei kierrä jaloissa vai? Mikä se on? En tiedä, saatteko sä maistua tää. Mutta yksi puheenaihe, jos sitä edes kerkee ottaa tässä, mutta exactly what it sounded like. Ja mitä mä oon aikaisemmin, mistä mä oon aikaisemminkin itse asiassa puhunut mun muistaakseni, jolla, mikäköhän läpipelu, olisiko ollut Unsarin nelonen sekin läpipelu, missä puhuin siitä, ellei mä oon tässäkin läpipelussa, en kai. Kai mä niin huono muistinen oon jo. Mutta tosiaan, tosta vähän ajattelin puhua vaan ihan niinku omia kokemuksia. Tori.fi. Tämä ei siis olisi mikään sponsoroitu, mutta kumpa oiskin XD, niinku kaveri sanoi mulle, että kumpa oiskin sponsoroitu. Ei, mä en tee tätä rahaa vuoksi, vaan mukavuuden vuoksi. Ja siitä mä haluan jakaa sen ilon teillekin, kun kuvaan näitä videoita. Kings ushered their people into these tunnels. What? We didn't find the entrance. We found the back door. Takaovi. Alright. Tähän selvisi kaikki. Niin tori.fi. Millainen paikka on se? Mitä? Missä se on se? Eikö tässä lähellä ollut? Tässä se ei hohda. Missä ihmiset tännekään, mistä tässä on? Ei se tässä kohtaa ole. Joo, pikkus eteenpäin. Kyllä. Siitä tuli öljypullo 900-luvulta. Juu, on vähän ruostunut. Ihan pikkus, ei ole öljytty. Niin, tori.fi. Suosittelen erittäin paljon jokaiselle. Tietysti riippuu mitä siellä. Varmaan moni on käyttänytkin, mutta ootteko te, päivän kysymys kuuluu, mitä te olette, ootteko käyttänyt tori.fistä tavaroiden ostamiseen vai myymiseen? Kumpaa enemmän? Itse on myymiseen käyttänyt. Varmaan nyt jo pari vuoden, ei ehkä kolmen vuoden ajan jo tyyliin toria käyttänyt. Ja voin sanoa, mä oon saanut melkeinpä jokaisen tavaran, mitä olen ottanut myyntiin, niin on saanut myytyä. Jotain muutamia, kerralla laitoin kun Splain kangaskassi vaan läpällä sinne, ei nyt sitä kausta, mutta muutama melkein jo jokaisen asia saanut yleensä myytyä siellä. Ja jos esimerkiksi myyt jonkun kameran tai jonkun elektroniikkatuotteen, niin muistakaa se, millä parhaiten, miten saat myytyä. Tulee suolun pro-tipit. Kuinka saat myytyä tori.fissä tavaraa. Kuinka saat myytyä tori.fissä hyvin tavaraa. Suolutips. Niin. Eka on se, laitat erittäin paljon kuvia sinne.
eka kuva täytyy olla tosi hyvä sille, että se näkyy selvästi mikä tuota ja paljon onko siinä niinku, jos on kamerat ja mitkä tarvikkeet siinä, ne on kaikki näkyvillä mitä sä oikeasti myyt, että et huijaa siinä asiassa. Vanha opinen nilkkakoru, no eipä sovi mulle tuonne. Ei sovi mulle, XD. Voisi antaa te jollekin mulla, eikö? Oh no. Oo. Easy girl, easy. Push out. Hey, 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 it's okay. She's tripped. But I don't think she's wounded. Those explosions we heard must have triggered the collapse. Easy girl. Shh, shh, it's okay. Sorry, girl. Kysymys kuuluu, miksi täällä on nousu? Just a bit more. Oh. Wait a minute. We need to get down. Just stay calm. Are you talking to me or the elephant? Both? Easy. Jaa, tää ohjaa itteensä. Hei then. Ei tarvitse se ohjata. Wherever it wants. Mutta paljon laitatte kuvia selkeitä. Ja sitten laitatte sellaisia kuvia, että siinä, koska kaveria on huijattu kerran iPhone-ostossa, niin semmoinen kuva, että siinä on käsitellä mukana se, että se tuote on käden päällä. Siinä on erittäin mun mielestä hyvä todiste, että se on olemassa se tuote, koska niitä huijareita on, niin on olemassa niin paljon, että siinä on käsi siinä sen tuotteen kanssa. Ja sitten kuvaat, että se tuote toimii, jos on kamera, näkyy, että se on päällä. Ei ole tietysti pakko, se on ihan uusi. Ja sitten tietysti, no, että se on ihan täynnä kuvia. Mäkin olen laittanut, myyn PS3-peliä, mä olen laittanut semmoinen, että se on auki vaan se kotelu. Laittanut siitäkin kuvat. Oi että, mitkä maisemat. Ja miksi norsu on täällä? Sitä ihmettelen. Ja sitten hyvä teksti. Kirjoitat, että miksi myyt. Tätä myydään hyvässä kunnossa oleva. Tälleen missä kunnossa on kerrottu rehellisesti vaikka. Ja mikä hinta ja onko nouto maksu käteisenä. Kannattaa kaikki tämmöistä laittaa. Ja sitten se hinta on semmoinen, että ei mikään kallis, ei halpa, vaan semmoinen suht hyvä keskeltä. Siitä voi tarvittaessa tinkiäkin. Apinoita. Look, I'm not very good at the whole people thing. You're a selfish dickhead. Yeah. I am a selfish dickhead. Yeah. It's good to hear you say it. Well, did you hear that, Dad? Did get something from you after all. What happened with your father? He was the guy that couldn't walk away. The Ministry of Culture offered to finance one more of his expeditions. Because this time he said he was onto something big. He was always onto something big. But bandits raided his camp and local authorities found him weeks later. And this stupid thing is all I have left. I'm sorry. Oh, hey. He certainly made his choice. So? Listen, Fraser. You don't have to. What's it doing? Charging, I think. Tell it to stop! Because I speak elephant. Look at it.
No wonder she was so distressed. Hey, about the hole, Sam. Look, I get it. All right? I've got my own shit to sort out as well. Let's not have that stand in the way anymore, hey? Okay. Deal. Come on. Well, if we accomplish nothing else today, at least we reunited a family. Oh, just keep your distance. They've got a cough with them. Right. Aww. Saatiin norsuperhe yhteen. Onko suloista? Oli kiva auttaa, olkaa hyvät. Mutta ei voi saa mennä lähellä, niin kuin tuo sanoi. On muuten pikkusen kirkasta vettä. Ja hei, otetaan kuva tästä. Here. Smile. I'll take this one. Oh. Okay, thanks. Move over a little. That's good. Now, reach that way and hold out your hand. What? Much safer way to pet an elephant. Much obliged. Oliko lifehacks kuvaus? Vähän niinku olisi kaltava torni, niin jotkut aina pitää kättä sen sille hassusti. No okei, kyllä jos näkee, että se on kaukautettu, mutta silti ihan hyvä idea. Ihan hyvä kuva. Instagram-materiaali. Voisi laittaa hashtag norsut, hashtag. Siis tästä vedestä tulee mieleen ihan tuo Kyproksen vesi, kun olin Kyproksella. Se on semmoinen, mikä on ollut pidemmin matka viimeksi ollut mulla. Niin oltiin siellä perheen ja mummi ukkien kanssa ja niiden veljen. Siellä oli aika paljon kaikki meidän suvusta melkein. Niin tulee mieleen se vesi sieltä kyllä. Ei että. Siellä oli parasta uiskennellä sillä kalojen seassa. Mä muistan sen hetken. Mua harmittaa, kun silloin ei ollut mitään GoProta. Kun mulla silloin kuosin kyllä matkavlogia sieltä. Se on vieläkin mun sulkunavalla siitä reissusta. Mukava reissu oli kyllä. Ja Norjan videon suosittelenkin jo katsoa. Se on niinku paras video tähän mennessä, minkä on tehnyt. Ja aarte löytyy tuolta. Salah battling the tiger. I'd say we're on the right track. Kyllä, oikealle jäljellä. Kulta. Soke. Seremoniallinen sokerivasara. Tuossa niinku jonkun suut. On ihan hauska design. Käsi tuolla ja tuolla niinku jonkun tiikerin tai joku niinku suussa olisi työnnetty läpi. Työnnetty läpi tommonen joku kirveen. Ennen design. Käsi ja sitten joku eläin tuossa. Mikä siinä? Ihan hieno. Elephants are smaller than I remember. You're probably used to seeing African elephants. These are Indian elephants. Indian. Difference. Smaller. Smaller, yes. Sort of a double dome on the skull. All right. Semmoinen small pep talk. Nää on kiva aina puhua nää. Voi aina puhua Unsen nelosta lähtien. Voin aina puhua tämmöisiä vapaa-valentisia keskusteluita. Niin on aina totta kai hyödyntynyt ja puhun aina ne. Niin kuin tykkään pelit pelata mahdollisimman hyvin lävit, että ei 100%. Se oli vähän niin kuin hyvä katsojatkin tiedät, että tuo striimasi viimeksi, niin sanoi, että suolu ja speedrun ei sovi samaan lauseeseen, niin kyllä tekin tiedätte sen, että minä en ole mikään speedrunner. Akunvarauslaitteessa DualShock 4 on alhainen. Voi ei. Toivottavasti tämä kestää sitä videon ajan. Arrowhead. Paljon meillä on enemmän. Tässä on kyllä enemmän panoksia. Pidetään tää. Täällä on vissiin tulossa tappelua. Kohta, koska aseitakin oli näkyvissä. Ujuma, valokuvattava kohde tässä. Ei nyt. No. Ihan hieno. Ei mikään semmonen wow mullistuttava, mutta kuitenkin hieno kuva. Tänään tuli katsottu erään henkilön kanavan, niin oli hyvä yhden
sitten Jontsun kanssa, sanoi hän nimensä. Niin, niin. Hänen kanavansa on siis nyt lopettanut, mutta ja oli hyvä aikana, niin yksi toinen pienempi tubettaja aloitti joskus kanavansa ja sitten se on hirveän noussut sillä, että se niinku se osittain on kattonut hirveän, musta se on vähän ottanut musta aika paljon mallia. Se on niinku, mä ymmärrän, se vaihtelee joka päivä yli banneria, mä ymmärrän miksi. Sitten se jotenkin, se että sillä on läpipelulta niin paljon, niin kuin mullakin, ei siinä mitään väärää ole, mutta sitten se, että se niinku, ja sitten se aloittaa niinku, sillä on Minecraftia, kaikki tämmöistä niinku tosi niinku mainstreamia, sillä saa sitä paljon niinku, teillä raja ajan kahvannut kultakolikko. Raja-askeleeksi te, niin. Sitten sillä niinku, sillä ehkä pysyviä katsoksia, se on niin laaja se. Siis on mullakin laaja läpipuolella, mutta se niinku, sit se on häiritsevä, se on jättänyt kesken hirveästi läpipuolella. Se aloittaa samaan aikaan varmaan 5 eri läpipuolella, mutta sitten jättää yli niistä 2 ehkä kesken. Tai sitten semmosia, että se tekee yhden videon, sit se ehkä yli 2 kuukauden päästä tekee seuraavan kerran siitä pelistä videon, niin se on taas toisaalta väärin. Mä en tiedä, koittaako se vaan tällä tavoin niin hankkii katsojia sitten, että se aloittaa monta läpipuolella, sitten kanavalle tulee monta uusia katsoja, silleen wow, tämä ihminen tekee tästä pelistä, sitten ei kuitenkaan siitä videota, että siltä osin, minkä mä äsken sain? Rasia akkaatti putouksilla. Ui, tää on hieno. No vihreät ehkä. Punan siniset värit on hieno tässä rasiassa. Niin en tiedä mikä siinä on idea. Jos tunnistaudut kuka kenestä puhuin, jos katsot tätä videoa, niin haluatko kertoa mulle, että mikä on homman nimi? Ja me tultiinkin takaisin näköjään. Niin. En tiedä. Se on sinänsä väärätä, että jos sä aloitat läpipulun, niin... Mutta se kyllä vaikuttaa tehokkaalta, kun se, niin kuin, se kuvaa ihan niin kuin sairaasti. Että sillä ei ehkä ole muuta tekemistäkään sitten kyllä. Että hänellä toisella ei ole vielä suurempia vastuita. Koska hän ei ollut tota... Hän ei ollut vielä tota noin niin... Koulua, jos hän käy, niin kyllähän sen tietää, että silloin niin mullakin aikana mä vaan kuvasin videoita, ettei mulla muuta ollut. Nyt kun on töitä ja on aikuinen ja 21-vuotias mitä ihmettä ja on muutakin laskuja ja kaikkea muuta jumppaa tämmöistä tekemistä, niin ei sitä kyllä se ymmärtää, mutta ihan sama se mulla on. En mä nyt meinaa, että se niin olisi joku haaste tai tämmöinen riidahaaste, mutta ihmettele vaan. Nadine. Jaha, se ei ollut yhtään kuin se hyppäsi. Wow. Ja saavimiehet on mukaan näin niin tartsaillut nämä kaikki yli. Selvä. Joo, sitä vaan vähän ihmettelen. No, kaikki sitä on ihmettelen. Sitten torista vielä, niin... .fi:stä, niin... No, niillä vinkkeillä... Laita paljon kuvia, hyvän tekstin, hyvä hinta. Ja laita tarkat tiedot, että se on pelikonsoli, mikä laite. Tai onko kamera tai mikä, laita tarkat nekin ja... Tälleen näin, niin sillä saa ehdottomasti myytyä. Ostanut en ole vielä sieltä oikein mitään. Kerran mä laitoin... kouluaikana laitoin, että... otetaan vastaan vanhoja koneita niin kuin sen takia, että voisin korjata ja oppia niiden kasaamista tälleen, mutta sitten mä ajattelin, että en mä, että ei jaksanut, olisi turhaa vanhoja koneita ottaa tänne. Sitten sitä tuli kasattua tuo oma kone, että siinä sitten tuli vähän kokemusta. Oh god! Mitä? Luku 7, kadonnut perintö. The Lost Legacy. Uncharted The Lost Legacy. It's not every day you get to see a totally hidden city that nobody else has seen for centuries. Apart from Asov.
apart from Asar. And a few of his men. And a few of his men. You ready? You just totally crushed that moment. You know that, right? Yeah, I'm ready. Luku 7, The Lost Legacy. Jatketaan ensi jaksossa. Otetaan eka kuva siitä ja postataan Twitteriin, Instagramiin, Snappiin, kaikkiin maistoruihin. Tunne kun YouTubessakin vissiin nyt kuin maistorit ja Facebookissa, mitä ihmettä. Se on niinku joka paikassa. Kyllä se kehittyy vai kopioituu tolleen. Eiks maistoru, kenen, oliko se Snappi vai Instagramin alkuperäinen idea, sitä mä en muista kyllä. Mielestäni se oli Snapchatin, joo. Snapchatikin niin kehittynyt, kun ennen ei voinut mitään sekuntia valita. Se oli aina 10 sekuntia, sitten se kuva poistui. Se oli vähän niinku se original idea idiksi. Lost Legacy, kadonnut perintö. Tästäkö se pelinimi tulee? Onko tämä meidän viimeinen lukumme vai kuinka? En tiedä, mutta ensi jaksossa jatkakaamme innolla ja katsotaan, mistä tästä vielä meidän matkamme jatkuu. Ja joo. Ei kai mulla muuta tässä vaiheessa, että muistakaa vasta päivän kysymyksiä, että ootteko te torissa myynyt vai ostanut jotain, mitä mieltä te olette siitä? En ole vielä tarvinnut ostamaan, sitä yleensä uutena aika paljon asioita, niin ei sieltä tarvinnut vielä ostaa mitään. Mutta joo, minä olin, muistakaa tykkäys pitää kommentoikassa ja tilatkaan ne tapahtumaan ensimmäisenä ja minä olin. Muistakaa katsoa kuvaukset, tärkeät linkit ja muut tiedot. Minä olin Suolu pelaaja. Ensi kerran sitten lisää The Lost Legacy ja musta vähän tuntuu, että aletaan vähän lähestyä pikkuhiljaa loppua. Aaretta niin sanotusti. Peli lähenee loppuaan. Joo, morjesta moi ja seuraavaan kertaan. Heippa!